Hei, tervetuloa. Olen niitä ihmisiä, joille on vaarallista asetella ehtoja. Niinpä harva asettaa mun työlle ehtoja. Esimerkiksi tässä haastattelusarjassa, mitä olemme täällä tehneet, niin ei ole kukaan sanonut vielä päähänsä, että on jotain ehtoja. Mutta nyt on. Soitin kansanedustaja Anna Kontulalle ja asetit mulle ehtoja. Josta se jälkimmäinen liittyy siihen, että en saisi kehua sinua. Niin, se ei ole mun vahva alue, joten halusin vähän pedata maata. Mutta eikä silloin niin väliä, jos mä kehun suoni, niin miten se liittyy sun vahvuuksiin? Se asettaa mut kiusalliseen tilanteeseen ja sen jälkeen mä olen heikommilla. Aa, se on alistamista. Tiedätkö kun voi kehumalla alistaa ihmistä? Sitäks sä tarkoitit? No, ei, kyllä mä uskon, että... että niin, tota et sä siihen pyri, mutta se asettaa haavoittuvaan asemaan ja sit mä oikeastaan tiedän, mitä sä musta pohjimilta hmm. ajattelet, että mihinkä se kehumistarve perustuu ja sen takia sitä ei tarvi sanoa ääneen. Niin. Tota, et siinähän on kysymys siitä, että, että sä tykkäät musta sen takia, että mä tiedän sun salaisuuden. Auta mua ja katsojiakin raottamalla minun salaisuuttani. Ähm, sä haluisit olla intellektuelli ja tota, kansan älyllisesti rakastama hahmo, ja sä olet onnistunut siinä, mutta se ei sulle riitä sen takia, että sä tiedät, että sä huijaat. Että oikeasti sä et pysty lukemaan niin paljon ja ajattelemaan niin paljon, että sä olisit ansainnut sen, vaan sun lahjas on, että sä tuotteistat paremmin kuin ne oikeat intellektuellit. Ja minkä takia mä tiedän tämän, johtuu siitä, että me ollaan samanlaisia. Mm. Täytyy tarttua tuon sanan salaisuus, että jos jonkun asian tekee julkiseksi, onko se enää salainen? Joskus voi salata parhaiten tekemällä asioita julkiseksi. Niin kuin sanotaan, että on kätketty katseen alle. Nimenomaan. On tämmöinen sanonta. Nyt kun sain käsitellä tämän minun salaisuus, osuuden tästä analyysistä, niin mistään muusta en olekaan sitten enää eri mieltä. Se on juuri näin, kun sanoit Hanna Kontula. Tähän mun tarpeeseen liittää tarve kehua ja kiittää ihmistä, joka tulee vieraaksi. Se liittyy myöskin se halu olla hyväksytty ja rakastettu. Mä haluaisin paitsi olla lukeneempi ja intellektuellimpi, niin mä haluaisin olla myös rakastetumpi. Sä et ole samalla tavalla neuroottisesti tämän äh, niin kuin miellyttämisen tarpeen orja kuin minä? Äh, olen, mutta vain lähipiirissä. Et, niin, et niin. julkisesti? Niin, tai siis silleen, että mä menen ihan sekaisin, niin jos mun puoliso tai lapset esittää mm. tyytymättömyyttä minun suhteeni, mutta mua ei kauheasti kiinnosta se, että joku mulle tuntematon tai puolituttu ihminen ei pidä siitä, joka se kuvittelee mun olevan. Johtuen siitä, mm. että enhän se ole minä, eihän he tunne mua. Miksi mun pitäisi olla kiinnostunut heidän mielipiteistä? Joo. Mä oon tämmöinen rakkauden kulkukoira. Mä toivon, että kaikki ihmiset näkis sen hauraan Jarin, joka kerjää rakkautta. Sitten jos mä en sitä saa, vaikkapa Donald Trump-fanelta, joita edustaa tämmöinen poliittinen liike Suomessa, niin sitten mä huomaan, että mulle tulee tarve selitellä. Eikö traagista? En mä tiedä, onko se traagista. Mä sanoisin, että se on. Tai no, siinä mielessä jo, että inhimillisyys on aina tietyllä tapaa traagista. Mm. Mutta tota, lähtökohtaan on, että me ollaan kaikki laumaeläimiä. Ja on ihan normaalia, että ihmisiä kiinnostaa se, mitä muut heistä ajattelee. Koska meidät on rakennettu mm. niin, että me pysytään hengissä, jos me ollaan kiinnostuneita siitä, mitä meidän lauma meistä ajattelee. Pikemminkin on epänormaalia sitten, että jotakuta ei kiinnosta. Se on totta. Mutta ensimmäinen ehto oli se, että minä en saa sinua kehua. Tämän ehdon todennäköisesti, tai sen lupaukseni, saatan epähuomiossa rikkoa. Ja toinen ehto oli se, että toivoit, että lukisin tekstisi, mitä kommunismi on. Ja toden totta olen lukenut ja tehnyt ihan muistiinpanoja, tässä on muistiinpanot. Ja mä kiitän siitä, musta on hienoa, että sä oot todella ainakin niin merkinnöistä päätellen paneutunut asiaan. On, ja koska omassa elämässä olen kokenut, että ne uudet asiat, jotka ovat syventäneet tai jopa vieneet aivan uudelle raiteelle omaa ymmärrystä, usein tulee ihmisiltä, joiden kanssa on eri mieltä. Mä olen huomannut, että se rikastuttaa. Mm. Ja kun sä oot kommunisti, ja silloin 2000-luvun alussa mä ajattelin, että kaksi hulluuden muotoa, jotka eivät palaa keskuuteemme, on kansallissosialismi ja sitten on tämä internationaalisosialismi, eli kommunismi. Mutta molemmat ovat palanneet. Ja sitten on tietenkin seurannut sinua ja huomannut, että olet poiketen yleensä ideologeista, niin saat älyllisesti ja vapaa. Eli pohdit omaehtoisesti asioita. Jopa niin pitkälle, että lokakuun kahdeksas päivä olet siis toissa vuonna 2019 julkaissut tämän, mitä on kommunismi. Tämä on mun mielestä uusi manifesti. Tämä on parempi kuin ne, mitä mä oon lukenut siis niistä vanhoista teksteistä. Niin, no mä itse koin tarvetta kirjoittaa hmm. lyhyesti ja populaaristi, mitä kommunismi on sen takia, että hyvin harvoilla nykypäivänä on aikaa perehtyä asiaan, vaikka niin monet siitä puhuvat. Ja mä en koe kauheasti kirjoittaneeni mitään uutta, vaan pikemminkin vain niin kuin panneeni paperille sen, minkä kaikki asiaan perehtyneet pääsääntöisesti tietävät. Joo, toki tulkinnat eroavat villisti toisistaan ja painotukset vielä enemmän. Ja sitten kyllä täällä on semmoisia reunahuomautuksia tai täsmennyksiä, jotka tekevät itse aatteesta nimeltä kommunismi aika paljon siedettävämmän. Niin, mä ajattelen niin, että kommunistisia teoreetikoita, aivan kuten muitakin teoreetikoita ja klassikoita niin. yleensä pitää lukea niin, että katso... Että Jokainen aika tuottaa tekstiä, joka on oman aikansa hälyä mm. ja jota ei voi siirtää toiseen aikaan. Mm. Klassikko muodostuu mm. sellaisista teksteistä, joissa sen hälyn alla on jotain sellaista kestävää, joka ulottuu sen oman aikansa yli. Ja se on se kiinnostava kerros. Puhutaan sitten Platonista tai, mm. tai, tai äh, puhutaan Adam Smithistä tai Marksista. Ja tavallaan niin kuin Silloin kun mennään aatteisiin, niin ihmiset unohtaa sen, että ne tekstit omana aikanaan on oma aikaansa varten tehtyinä, tehtyjä mm -hmm. ja niitä pitää tulkita samalla lailla. Aivan kuten niin kuin, ei kukaan järkevä ihminen raamattuakaan lue niin sanatarkasti tarkasti tai aika vaikeuksissa on, jos lukee. Ihan niin kuin ylipäänsä ideologit, niin heillähän ei ole mitään vaikeuksia selittää siis mustavalkoiseksi ja armo ja, siis nimenomaan nämä raamattoterroristit, niin, kuin niin kuin ylipäänsä hyvin usein ideologit, niin, niin tota, hehän sietävät siis älyllistä ristiriitaa käsittämättömällä tavalla, koska eivät oikeasti nöyry sen oman tutkimisensa edessä. Niin, sitten se toinen kerros on se, että kun aatteet ja uskonnot, jotka tässä mun mielestä ei muistuttaa toisiaan, niin ne sisältää kaksi kerrosta. Ne sisältää mm. sen niin kuin rationaliteetin ja logiikan, ja toisaalta sitten taas sen äh, pyrkimyksen, jo, sen niin arvosisällön, mm. Niin se, että ei anna periksi sille arvosisällölle niin, että heittää sen rationaliteetin ikkunasta, niin mm. se on se on aika haasteellista. Se vaatii sitä, että se pitää ottaa tosissaan ja sitä pitää pohtia. Toisaalta myös rationaliteetin kanssa voi mennä liian pitkälle, Totta. kuten Tuoma Sakvinulainen meille osoittaa. No. Hei, lähdetään semmoisesta hetkestä, jossa me taisimme jotain sanallakin siellä ihmiskunnan suuressa ykseyden temmelyskentässä eli Twitterissä. Tota, Tyylin noin kaksi vuotta sitten esitit kantanasi, että yksittäisten ihmisten omaisuuden katto pitäisi olla 10 miljoonaa euroa. Muistat varmaan tämmöisen? Muistan jo, tai siis itse asiassa se meni niin, että toveri Mia Haklund esitti tätä mm. omassa blogissaan ja multa sitten kysyttiin televisio että mitä mieltä olen. Ja totesin, että olisi ihan se nyt hyvä alku, vaikka eihän se mihinkään riitä. Ei, ei tietenkään, mutta lähdetään nyt ensin tästä, siis sittemmin nuorempi sukupolvi on nokittanut, eli vasemmiston nuoret on sanonut, että mm. ei vaan 5 miljoonaa, mutta sä olit armollista sitä mieltä, että kymmenen miljoonaa saa kerätä ja sen jälkeen kaikki... kaikki nuoret valtio... on aina tuommoisia yltiöradikaaleja, <laughs> <laughs> niinhän se to. toimii. Niin se toimii ja niin sen kuuluu toimia. Mutta mä jäin pohtimaan sitä käsittämätöntä hyvinvointitappiota, jos mä olisin jättäytynyt siihen 10 miljoonaa. Mä jäin pohtimaan sitä, että kuinka paljon verotuloja ja työpaikkoja ja osaamispääomaa ja yhteistyötä olisi jäänyt syntymättä, jos mä olisi estetty harjoittamasta omaa kutsumustani yrittäjänä. Sanomalla, että sä oot saanut sen kymppimillin, koita kestää koroilla elämistä. Must se ei ole hyvä idea. Niin, jos sulla on kutsumus, mm. niin olisiko sua estetty sillä, että, että en, tota, sä et pysty hankkiin enempää omaisuutta? Vai olisit sä löytänyt jonkun tavan toteuttaa kutsumustas, niin, mm. että se saa muita kanavia? Se ajatus tässä omaisuuskatossa, niin se ei lähde oikeastaan siitä, että, että, että että tuloerot itsessään tai rikkaus hmm. itsessään olisi paha asia, vaan se hmm. lähtee meidän ympäristön tilasta ja siitä faktasta. Hmm. Että meidän eh, rikkain porukka kuluttaa niin paljon näitä yhteisiä resursseja, että se on kertakaikkiaan kestämätöntä. Salli mun vähän palata, siis pidän arvokkaana tuota polkua, mitä alat sinne umpihankkeen ö, kolata. Palaamme siihen, mutta jo, jo, palataan kutsumukseen. Kato, kun ö, ymmärrän tuon argumentin, eli jos kutsumus on aito, ihminen tekee sitä itseisarvollisista syistä eikä välinarvollisista syistä, eli ei rahan takia, vaan sen itse kutsumuksensa takia, en, en sitä on pintataso niin pintatasolla kiistä, mutta sitten kun katson edeltävää vuosikymmentä ja omaa työtäni, niin mä tein 85-90 prosenttia kaikesta työstäni ilman laskua, pro bono. Siis todellakin harjoitin kutsumustani, halveksin rahaa, halveksin niin kuin henkilökohtaisen omaisuuden kerryttämistä ja niin poispäin. Ja tietenkin sain takaisin kansalaiskelpoisuuteni ja, ja olin jotenkin paljon muita ihmisiä parempi, koska en tehnyt töitä rahasta. Mutta kun aloin summata vuosikymmenen lopussa sitä, niin huomasin, että tästä todellakin syntyy hyvinvointitappiota. Koska ei ollut laskua, ei ollut myöskään samanlaista määrää uusia työpaikkoja, palkkasumma ei kasvanut, verovirrat eivät kasvaneet, ja edes se niin työkaverien edistyminen ja osaamispääoma ei kasvanut. Eli mä huomasin, että tällä rahataloudella on, on kuitenkin oma arvonsa. Siis se tuottaa hyvinvointia, jos ei missään muussa muodossa, niin tulonsiirtojen muodossa. Eli musta se ajatus siitä, että kymppimillin pitäisi jäädä, niin Okei, se jättää se ihmiset hyvin, vähän niin kuin niin, ilman. Eli se hyvinvointitappio syntyy sitä kautta, että ei synny työpaikkoja ja... ja tota, tai osaamista. Niin. Mm. Öm, kun mä ajattelen, että mm. kun on olemassa kahdenlaista työtä, kun mm. on olemassa itseisarvoista työtä mm. ja on olemassa välinearvoista työtä, aina kun me tehdään rahan ansaitsemiseksi mm. tai ylipäätään niin kuin sen takia, että me haluamme saavuttaa jotakin mm. muuta, niin joku asia, niin me ollaan askeleen kauempana siitä niin motivoivasta tekijästä itsessään. Me ollaan, Marks käyttää sanaa vieraantuminen mm. aika löysässä merkityksessä, ollaan mutta ymmärrät, ymmärrät niin. mitä, mm. mitä tarkoitan. Yle, yle. Ja sen takia mä ajattelen, että hyvä yhteiskunta on sellainen, että vaikka Tietyt työt, joita kukaan ei tee mm. muuten, niin on pakko tehdä rahaa vastaan tai muulla mm. lailla tässä välinen muodossa. Mm. Niin siitä huolimatta se yhteiskunta on onnellisempi, jos se pystyy hommat hoitamaan niin, että ihmiset tekevät niitä, mitä he haluavat tehdä sen itsensä takia. Joo. Ja nyt sä sanot seuraavaksi, että sähän halusit, mm. haluat, niin tota, sähän tunnet kutsumusta niihin asioihin, joista sä saat rahaa, eli se on samanaikaisesti sulle itseisarvosta. Kyllä, periaatteessa, mm. mutta jos sä ajattelet, että sä kirjoitat kolumnia sen takia, että Helsingin Sanomat on sulta sen tilannut, tai sä kirjoitat kolumnia sen takia, että tämä on niin siisti aihe, että tästä mä nyt haluan vaan kirjoittaa, niin se on silti eri työtä, se on eri tekemistä jos sä harrastat seksiä sen takia, että mm. sä pidät tästä ihmisestä, tai, tai sulla on jotain henkilökohtaisia tarpeita, ja se on ihan eri akti kuin jos sä harrastat sitä sen takia, että sä saat sitten maksun. Sitten huolimatta, että se työ näyttää ihan, tai tekemään näyttää ihan samalta. Joo. Näinhän tätä voisi ajatella no niin kuin käsitetasolla, mutta sitten kun mennään sinne konkretiaan. Mä oon tehnyt yleisradille semmoisia monologeja. Ja alkuun, Esitin toiveenani Ari Yläanttilalle, että en ottaisi siitä mitään korvausta. No, se oli mahdotonta, koska heillä oli joku systeemi, että pitää olla nominaalinen 100 euron korvaus. No, sitten syntyi 100 euron korvaus. Myöhemmin siirryin ö, ihan, ihan tämmöiseen niin kuin, laskutettavaan työhön, mutta sen ensimmäisen kauden tein ilmaiseksi. Samalla tavalla kuin mä oon tehnyt vaikka Helsingin sanomille ilmaiseksi. Ja ajatellaan vaikka tätä hetkeä. Ö, sä et saa tästä korvausta mutta emme saa mekään. Tästä syntyy toki kuluja, mutta ei synny tuloja, mitä me nyt tehdään. Eli mä pitäisin tätä aika tämmöisenä itseisarvollisena työnä ja, ja sinänsä motivoivana. Mutta sitten on työtä, jossa on pakko olla se raha mukana, jotta voi vastata erilaisista velvoitteistaan ja voi tuottaa ihmisille hyvinvointia, kun on vaan niin, että velaksi ei voi elää, vaan velka rahoitetaan sillä verotulolla. Ja on vaan niin, että ihmisille on hyväksi saada ihan asiallista palkkaa työstä. Ja sen takia jossakin Joo. vaiheessa raha siihen tulee. Joo. Tota, ensinnäkin mä korjaisin mm. sen, että mä olen täällä sen takia, että mä olen kansanedustaja ja mun duuniin kuuluu niin kun, käydä erilaisissa tilaisuuksissa puhumassa niistä asioista, joita mä olen kansanedustajana edustamassa. Saanko korjata sun mä, korjausta? Mä olen täällä melkoisen hyvällä korvauksella. Anna-Kontula, jos et olisi vaikkapa enää kansanedustaja, mistä tahansa syystä, ja olisin soittanut sulle ja pyytänyt sinua keskustelemaan kanssani kommunismista. Se edelleen istuisit siinä? Öö, rehellinen vastaus. Mä olisin tullut, kun mm. sä pyydät, mutta monta muuta sellaista esiintymiskeikkaa, joihin mä suostun, niin mä olisin jättänyt hoitamatta sen takia, että mä en hirveästi pidä esiintymisestä ja, mm. ja tota, katson, että se on enemmän mulle niin työvelvollisuus. Mutta sitten siitä niin että, että pitääkö ihmisten saada työstään palkkaa pitää. Ja mä esimerkiksi itse kun mä luenoin yliopistolla ihan vain sen takia ettei synny vaikeita niinku kilpailuasetelmia epäreilua kilpailuasetelmia niin kyllä mä otan sen luentopalkkion sieltä joskin usein ohjaan sen sitten jollekin järjestölle. Mutta tota niin, ähm, mut tämähän on ehto joka toteutuu tässä yhteiskunnassa jossa ei ole ihmisillä muuta toimeentulon mahdollisuutta kuin se ansiotyö, siis reaalisesti suurimmalla osalla ihmisistä, ja jossa kuitenkin yhteiskunnan jäsenyys edellyttää, että sulla on käytössä tietyn verran ansiotuloja. Joo, toki. Eli se on tämän yhteiskunnan ja tämän ajan ehto. Suurin osa ihmiskunnan historiaa me ollaan eletty olosuhteissa, joissa palkkaa ei ole tunnettu tai palkkaa on nauttinut hyvin, hyvin pieni osa väestöstä. Ja nyt niin, tässäkin... Esihistoriallisissa ajoissa, mutta kyllä jo silloin, kun on alkanut... No, esimerkiksi keskiajalla jo, niin tota, hyvin harvinaista oli vielä silloin palkkatyö. Ja, no jaa, totta. Ja pitää mm. muistaa, että edelleen tässäkin yhteiskunnassa ihan valtava osa töistä tehdään palkkatyön tai ansiotyön ulkopuolella. Niin. Luojan kiitos. Niin. Mennään kommunismiin. Rikkaus on rikos... Tai omistus on todiste varkaudesta, mutta miksi? Niin se yleisin suomenkielen käännös sun kai, että omistaminen on varkautta. Niin. Ja tota, se ei ole pelkästään ehkä kommunistien, vaan myös monien anarkistien niin suosima lause. Se lähtee siitä ajatuksesta, että jos sä pystyt kerryttämään merkittävän omaisuuden, mm. niin sun on ollut pakko. Hyödyntää muiden työtä sen keräämiseen. Joo, se on totta. Ja sitten me tullaan tähän Marxin sokeaan pisteeseen ja, ja myös siis kommunistisen ajattelun sokeaan pisteeseen. Te ette oikeasti ymmärrä työn ja lisäarvon luonnetta. Se on teidän haaste. Mä mietin, että miten paljon tässä sun tekstissä on semmoista, jonka mä voisin niellä tai jota mä voisin jopa edistää. Mutta sitten kun tullaan siihen ajatukseen, että se, että joku kerryttää itselleen varallisuutta, on todiste riistosta. Eli että ihmiset eivät ole saaneet oikeudenmukaista palkkaa. Tai että kun kaikki arvo syntyy itse työstä, niin te ajattelette työtä suoritteena ja me taas ajatellaan sitä arvoa. Että, että tämä, on, tämä on virheellinen, tämä lisäarvoteoria. Kun Marx, ei, mm. Marx oli, niin kuin tiedät, niin oli materialisti. Samalla tavalla kuin Freudilla oli ongelma ymmärtää sitä elämän syvä olemusta, niin Marks ei oikeasti tajunnut lisäarvoa. Tuota... Ähm, Marksin teorioissa on paljon paikkaamisen varaa, mm. ja nyt tullaan siihen, mitä mä sanoin siitä mm. klassikoiden lukemisesta, lukemisesta, ähm, niin ymmärtäen, että ne ovat oman aikansa tuotteita. Mm. Mutta se työnarvoteorian kritiikki, jota mm. niin nykypäivän populaarijulkisuudessa esitetään Marksia kohtaan, niin se perustuu sellaiseen, ennen kaikkea sellaiseen väärin ymmärrykseen, että ei, ei tunnisteta klassisen taloustieteen tyylilajia. Eli, se on tyylilaji? Tyylilaji, siis Selvä. tyylilaji se, että, että asioista puhutaan sellaisella abstraktiotasolla, jota ei voida osoittaa, todistaa oikeaksi eikä vääräksi. Niin Miten tarkoitat abstraktiota Sitä, että nykypäivänä suurin osa, suurin osa taloustieteistä tutkailee ja tarkastelee sellaisia yhteiskunnan ilmiöitä, jotka ovat laskettavissa tai asetettavissa koeasetelmaan ja ilmoitettavissa määrällisesti jollakin tapaa. Ja tota, niin se maailma jossa Marx kirjansa kirjoitti mm. ei ainoana, aino, ainoastaan mm. hän vaan myös niin kuin hänen aikakautensa merkittävä osa, osa mm. niin kuin talous ja yhteiskuntatieteistä niin se oli vielä huomattavasti lähempänä sitä antiikin niin sanottua tiedekirjallisuutta jossa jossa tota, pyrittiin arvioimaan isompia kokonaisuuksia, abstraktimpia tasoja, mm. tietynlaisia niin kuin, lainalaisuuksia näiden ö, määrällisesti mitattavissa olevien seikkojen takana. Ja nyt jos mm. tällä niin kuin, nykyajan taloustieteen mittaristolla mm. yritetään arvioida sitä, mitä Marx koitti väittää, mm. niin mennään metsään sen takia, että siinä puhutaan eri asiasta. No, mut hei, se äh, se, se funktio on jo, erilainen. Mä, mä ymmärrän, mutta me, tällä me karotamme paitsi toisemme myös katsojat. Mä luen sun tekstistä. Joo. Tää, tää on toivotonta. Niin. Ihan hyvä. Joo. Äh, kunnioitan tätä käsiteakrobatiaa. Itse viihdyn siinä, mutta en usko, että se on mielekästä. ton päin mennä. Mutta mä luen sun tekstistä, Anna. Pääomien vahva kasautuminen edellyttää, että työntekijälle maksettava palkka on pienempi kuin hänen työstään syntyvä arvo. No. Sitten tässä on tämä vahva kasautuminen, no, se, se tekee tästä mun kysymyksestä ongelmallisen, koska se voit aina verota niin niin, mutta se oli vahva kasautuminen. Mutta otetaan vaikka esimerkiksi tämmöinen lievä kasautuminen, eli mun tapaus. Öö, olen siis kerryttänyt pääomia, mutta se ei perustu riistoon, vaan se perustuu yhteiseen sopimukseen, jossa tämä arvo, johon sä viittaat, sä, sä, sä näet sen arvon ikään kuin työsuoritteena. Eli että kun kaikki työ, kaikki arvo, siis tässä on oikein, että arvo syntyy työstä, ja sitten kun sitä arvoa ei jaata tasan, niin se on todiste vääryydestä. Ja mä taas sanon, että on muitakin arvonlähteitä kuin tämä itse työsuorite. Esimerkiksi riskinotto, tai innovaatio, tai maine, tai osaaminen, sosiaaliset verkostot. Eli ne on arvonlähteitä nekin, ja, ja ne kokonaisuudessaan synnyttää sen arvon, jolle syntyy sitten jokin, eikö niin, kaupallinen. Vastike, niin. eli raha? No, jos mennään ihan vaan 1800-lukuun, niin sielläkin jo innovaatiot katsotaan niin mm. osaksi sitä työtä, työsuoritetta. Ja, ja tota, sitten se, että missä määrin riskinotto niin ymmärretään arvon lähteeksi. Äh, no siitä mä oon sun kanssa seri mieltä. Ilman riskinottoa niin me olisimme omavaraistaloudessa, joka on siis pahuutta. Koska se johtaa järkyttäviin asioihin. Onhan öö, omavaraistalouskin täynnä riskinottoa. Että joo, joo. joo on... Mutta hei, nyt me niin. ajaudutaan taas siihen käsiteakrobatiaan. Ilman riskinottoa öö, ei synny sitä jaettavaa hyvinvointia. Siis tuotot ovat korvausta siitä, että joku on valmis menettämään sen panoksen, eli ottamaan riskiä. Mutta ei hän ole mitään luonnonlakia siitä, että nimenomaan se, joka on pistänyt rahaa peliin, mm. niin olisi se, joka on oikeutettu, joka on ottanut suurimman riskin ja joka toisaalta on oikeutettu suurimpaan tuottoon siihen. Ajattele työntekijää, joka menee sellaiseen, sellaiseen tehtaaseen, johon on joku muu investoinut rahaa. Millaisen riskin hän ottaa, kun hän siirtää perheensä johonkin pienelle paikkakunnalle, ostaa sieltä omakotitalon mm. ja, ja rakentaa koko elämänsä elämänsä niin sen ympärille, jos se homma sitten kosahtaakin. Joo, ymmärrän tämän. Ja mikä on hänen osuutensa siitä riskistä? Hän ei ole laittanut vaan jotakin pientä mm. ylijäämää, jota hän ei tarvitse elämiseensä niin, niin investoinnin muodossa, mm. vaan hän on laittanut koko elämänsä. Niin. Ja tämän takia onkin hyvä, että yhteiskunta on kehittynyt, siis tämä sopimusyhteiskunta on kehittynyt sellaiseen suuntaan, että on sosiaaliturvaa, on työnantajan velvoitteita huolehtia myös irtisanottavista ainakin näin niin kuin irtisanomisen hetkellä ja siihen liittyvään niin kuin lähitulevaisuuteen. Se on välttämätöntä, mutta kun palataan hetkeksi, että onko riski luonnollakin, no ei tietenkään, nämä on tämmöisiä kulttuurevoluution tuotteita, eli näinhän on sopimus, sopimuksen varaisia asioita, eli on, ihmiskunta on vaan nyt päätynyt semmoiseen järjestelyyn, että se, joka laittaa rahaa likoon, niin hänellä on saanto siihen rahaan. Eikö niin? Se menee sinne taseeseen ikään kuin velaksi. Mm. Sitä pitää hoitaa, sitä velkaa. Ja, Näin on sovittu, mutta niin. siitä, mitä on, ei voi vetää johtopäätöksiä siihen, miten asioiden pitäisi olla. Joo. Siellä tota, sateisessa, sumuisessa Skotlannissa niin tämän kaverin ajattelu kantaa kauas. <coughs> ei hassumpaa, totta. Mutta sitten kumminkin, niin kuin suuri työläiskirjailija Väinö Linna sanoi, että täytyy toivoa todellisuuden läpi, ei sen ohi. Hmm. Eli loppujen lopuksi me olemme siinä maailmassa, missä tämä syntynyt olosuuden, jonka me olemme perineet varmaankin, paitsi toinen toisiltamme, niin myös edeltäjiltämme, niin tässä olosuhteessa me teemme tätä työtä ja koetamme lievittää toinen toistemme kärsimystä. Väinö Linna sanoi myös Finlaiso, Finlaysonin äh, äh, tehtaalehdessä vuonna 1950 kirjoittamassaan tekstissä, että ihminen luotiin alun, alkujaan työttömäksi, ja itse asiassa niin tämä meidän pyrkimys jatkuvasti lisätä tuottavuutta, jotta voimme kuluttaa yhä enemmän, niin on Yksi yhdenlainen saatanallinen mylly, joka niin kuin, on menettänyt järkensä jo kauan sitten. Okei, toi oli niin sanottu parafraseeraus, koska epäilen, että Väinö Linna oli siinä omassa sitaatissaan napakampi, mutta erittäin hyvä. Otko muuten Anna Kontula törmännyt siihen, että lähes mitä tahansa on sanottu Einsteinin sulla. Oon, oon törmännyt. Einstein on semmoinen hahmo, että jos joku keksii jonkun ajatuksen, mihin hän itse mieltyy, niin hän väittää sitä Einsteinin sitaatiksi. Ja sitten se leviää tuolla. Mutta se on hilpeää, koska Einstein ei ollut kovin niin innokas keskustelija, pikemminkin aika vähäsanainen tyyppi. se, että. se on, se on minustakin hilpeää. Joo, nämä sitaattikisat on ongelmallisia. David Humeista pisteet. Hmm. <tä>, Väinö Linnakin ja okay. Väinö Linna on Suomessa kovempaa kamaa. Niin on, no. ja syystäkin. Mun, mun mielestä siis ä, on rakentanut suomalaista yhteiskuntaa ä, paljon kirjojaan suuremmalla Kyllä hän meidän me resonoi tänä päivänä kyseinen Väinö Linna. Hei edelleen, niin ä, se, että kaksi ihmistä tekee täsmälleen saman työsuoritteen. Otetaan tämmöinen halpa esimerkki. Öö, kerran erehdyin kutsumaan vaimoani hyväksi kokiksi. Ja hän pysäytti ruuanlaiton ja vähän siltä vaan niin kuin närkästyneen sanoi, että hän ei ole kokki. Hän on ruokaa rakastava, kokeilun haluinen, ulkolukutaitoinen, reseptejä hyödyntävä ihminen. Eli hän osaa lukea reseptejä ja sitten hän kokeilee, että onnistuisiko. Mutta hän ei ole kokki. Hän olisi mieltä, että kokki on armonimi. Ja sitten tästä tuli mieleeni, että kun vaimoni on aika taitava, hän pystyy tuottamaan jonkun reseptin aika lailla semmoisessa muodossa, kuin mitä reseptin luoja on tarkoittanut. Ja nyt jos olisi tämmöinen maineikas huippukokki, joka tekee vanukkaan, ja sitten vaimoni Virpi, joka tekee niin ikään vanukkaan, ja ne vanukkaat ovat keskenään niin samanlaisia, että ihmiset eivät erota niitä toisistaan, niin tunnustat että varmaan, että se huippukoki vanukas on kalliimpi tai arvokkaampi. Se on myytävissä kovemmalla hinnalla mm. eteenpäin kuin Mut vaimoni. Nyt, nyt tullaan hintaan, niin. ei arvoon. Eli on niitä ihmisiä, jotka löytää kaikille hinnan, mutta ei millekään arvoa. Niinkö? No, <laughs> hyvä sitaatti tähän kohtaan, mutta en juuri sitä tarkoittanut. <laughs> tarkoittanut. Öm, mä tarkoitin sitä, että. Et, Mm. Mä palaan vielä mm. siihen, että kun Marx kirjoitti siitä, mm. hän kirjoitti abstraktiotasolla. Hän, vaikka hän käytti esimerkkejä yksittäisistä hinnoista, mm. niin hän ei ajatellut, että tästä iäisyyteen, niin, niin kengän hinta on aina sama. Mm. Tai että kahdessa, kahdessa eri kaupungissa tuotettujen kahden samanlaisen mm. kengän hinta mm. olisi, olisi niin kuin sama. Koska tämä on niin kuin, hän mm. käytti niitä hintoja ikään kuin esimerkkinä siitä arvossa, arvon kuvaajina. Yeah. Ja nyt taas se väärinkäsitys, mikä usein mihin törmää populaarijulkisuudessa on, että arvo olisi yhtä kuin hinta. Ja silloin kun sitä arvoa käytetään niin kuin tämmöisenä... Kun rahamääränä, niin totta kai se silloin onkin se hinta. Ja ainakin mut, näyttää siltä niin, hetkellisesti. Mutta silloin, kun käytetään sitä abstraktiotasolla kuvaamaan jotakin, niin silloin siinä ei ole kolme markkaa ja neljä markkaa, vaan siinä on suurempi tai pienempi lisäys tai vähennys. Joo, toki näin. Mutta eikö niin maineella, sosiaalisella pääomalla, kokemuksella, osaamisella, jo, jo mainitulla innovaatiolla, niin ne on kaikki arvon luonnin komponentteja. Vaikka Joo. me, me, st me steriloitaisiin hinta sieltä nyt pois. Ja sen takia niin. niiden eteen tehdään myös työtä. Joo. Ja, ja sitten monta kertaa on niin, että ö, on ihmisiä, jotka ottaa riskiä. No mun on ehkä helppo ottaa riskiä. Mä hyväksyn tämänkin muuten, että jos, jos työntekijä muuttaa uuteen kaupunkiin, ja hänellä ei ole hirveästi ylijäämää, ja hän panee kaiken likoon, ja sitten se uuden kaupungin autotehdas ei enää häntä työllistäkään, niin sitten hän on menettänyt siis relatiivisesti ihan valtavasti. Versus kapitalisti, joka etsii rahastolle jotakin tuottoisaa kohdetta, ja on valmis häviämään sen pääoman, koska se on aidosti ylimääräistä. Totta. Mutta sitten on myöskin ihan oikeasti sellainen tilanne, jossa ihminen ottaa riskiä ilman niin rahapääomia. Hän vaikkapa venyttää päivää tai... Kaivaa jostakin jonkun luovuuden tai lahjakkuuden tason. Ja sitten hänellä alkaa kertyä siitä ylijäämää. Niin onko tämä niin sun maailmassa jotenkin väärin? Jos hän venyttää päivää, niin hän tekee työtä. Joo. No entä jos hän löytää itsestään niin kuin korkeamman tason kyvykkyyttä? Eli hän, hän venyttää itseään, niin on lahjakkuuden funktiossa. Niin, onko meillä lahjakkuutta, joka syntyy tyhjästä? Sehän nyt tietysti on, on kiinnostavaa. Ja jos sellainen lahjakkuus on, joka on jotenkin mm. geenissä, jota ei mm. synnytetä työllä, niin onko se oikein, että sellainen lahjakkuus sitten on jotenkin tuloja on perusta? Niin, niin tota, me tullaan tähän, että tasa-arvon ja eriarvoisuuden niin. välinen jännite. Et voi, voi olla siis tasa-arvoinen tilanne, vaikka ihmiset ovat keskenään eriarvoisia. Niillä saattaa olla siis erilaisia lähtökohtia tai erilaisia kyvykkyyksiä. On, on, on de facto eriarvoisuutta, vaikka he ovat keskenään tasa-arvoisia. Nyt mä en saa kiinni yrittäjää. Mä arvaan. Mulle on helppo ymmärtää, että et saa kiinni. Tota, me voimme lähteä siitä, että kaikin tavoin sä oot yhtä arvokas kun kuka tahansa muu ihminen. Hmm. Niin? Mutta kuitenkin sinulla on esimerkiksi sellaista osaamispääomaa, mitä valtaosalla sun vaikka lukiokavereista ei ole. Hmm. Sulla on myös sosiaalista pääomaa, jota sun lukiokavereilla ei ole. Eli sä olet siis etuoikeutettu ja omalla työlläsi luonut eriarvoisen aseman suhteessa niihin Porin. Oletko Porissa käynyt lukia? En, kävin sen Tampereella. Itse asiassa muutin aika käynyt peruskoulun Porissa? En, en Tampereella, mutta kuitenkin. Joo, niin. jo. Eikö edes ole porilainen? Olen. <laughs> Ihan. kolmas, hei, kolmas osu. Joo. Eli yritän kuvata sitä, että et sä varmaan millään tasolla ajattele olevas parempi ihminen tai tai että he eivät olisi tasa-arvoisia sinuun verrattuna, mutta silti sulla on eriarvoisuuden. Sulla on kertynyt eriarvoisuutta heihin nähden, eikö niin? Lähtökohta ihmisenä Joo. luovuttamattomasti yhtä arvokkaita ja silti sulla on etuoikeuksia. Mulla on toki, heillä voi olla jotain muuta erilaisuuksia, mm. mutta lähdetään siitä, Joo. että mä olisin ainakin jossakin suhteessa kyvykkäämpi mm. kuin joku toinen. Niin. No nää kyvyt on mulle voinut tulla kahta kautta. Niin. Joko ne on tullut mulle geeneissä... Mm. Eli esimerkiksi fyysinen kunto voi mm. olla perustua mm. geeneihin ja antaa mm. mulle etumatkaa. Tai sitten ne on, ne on ö, työtä tekemällä, siis investoimalla johonkin mm. seikkaan, niin hankittuja. Ja jos ne on työtä tekemällä hankittuja, niin silloin ne on sitä arvoa kasaavaa työtä. Jos ne taas on geneettisesti tulleita, niin sitten voidaan kysyä, että minkä vuoksi geenien pitäisi olla niin on perusta. Jos ajatellaan esimerkiksi, no kun mä olen kansanedustaja, mm. niin jotta mä tuun valituksi, niin, niin tietyn määrän kansalaisia pitää äänestää minua. Jotta he äänestää mua, mulla täytyy olla tietynlainen brändi. Mm. Eli se, että mulla mulnetta mulla mm. on tunnettavuutta ja että se mun tunnettavuus on tietynlaista, niin se on ehtona sille, että mä ansaitsen leipäni kansanedustajana. Ei se brändi synny tyhjästä. Mä oon tehnyt sen eteen aika hirveästi, hirveästi töitä eri vaiheessa. Niin. Tänä aamuna mä oon kaksi tuntia tällä eteen, kun mä oon ollut koronaeristyksissä nyt niin neljä viikkoa putkeen, jotta mä oon sen näköinen, että mä täällä podcastissa niin. näytän siltä, niin kuin mulla olisi elämä jotenkin hallinnassa ja silmäpussit ei tuu kauheasti esiin. Ja en mä tee sitä niin sen takia, että mun täytyisi suoraan miellyttää jotakuta, vaan mm. sen takia, että mun ulkonäköni viestittää sitä samaa brändiä, jota mä olen viestittänyt viimeiset 20 vuotta joka ikisessä mun julkisuus esiintymisessä. Niin, niin. Niin se pari tuntia, mitä mä oon käyttänyt peilin edessä tänä aamuna, se on maineen rakennusta, se on brändin rakennusta, mutta se on ihan oleellinen osa. Poliitikon työtä ja osa sitä mun työpäivääni. Mä en tee sitä mitään muuta kuin poliitikon työpäivää varten. Eilen mä kirjoitin kotona koko päivän kirjaa, niin en edes vilkassu peiliin, koska mun ei tarvinnut. Joo, tajuan tämän kaiken. Itse olen sitä mieltä, että etuoikeuksia tulee tasata. Me olemme etuoikeutettuja, niinpä meidän kuuluu maksaa enemmän veroja kuin niiden ihmisten, jotka eivät ole samassa mitassa etuoikeutettuja. Meidän on käynyt siis peikkomane flaksi molemmille. Ei ainoastaan siis geneettisellä tasolla, vaan todennäköisesti meillä on käynyt myöskin tuuri jossakin vaiheessa. Me olemme sattumalta törmänneet ihmisiä, jotka ovat auttaneet meitä eteenpäin. Ja siitä syntyvää hyvinvointia kuuluu tasata. Öö, edelleen. Ihminen, joka ei pysty ansaitsemaan hyvinvointiaan, häntä pitää auttaa solidaarisuussyistä. Eli iso peukku solidaarisuudelle ja etuoikeuksien tasaamiselle. Mutta sitten tullaan siihen, mitä mä en pysty hyväksymään, eli tämä pakkotasaaminen, siis sosialismi. Siis se, en ole verotusta vastaan, mutta en ole myöskään sitä mieltä, että kaikki mun synnyttämä hyvinvointi kuuluu lähtökohtaisesti ja ensisijaisesti esimerkiksi valtiolle. Siin, siinä on tämmöinen keskeinen ero. Eli kyllä, kyllä meikäläiset voi ajatella, ja, ja hyvin syyn ajattelemmekin, että kuuluu auttaa heikkoa ja sitten kuuluu tasata sitä ylijäämää. Johonkin pisteeseen saakka. Sitten se kysymys kuuluu, että onko kaikki se hyvä, mitä mä kerron, niin on, on, onko siihen aina semmoinen niin kuin luovuttamaton saanto näillä muilla. Olkoon se nyt sitten vaikka kommunismissa, sehän meitä aina pelottaa. Et kommunismissa ihmiset kokee, että se, mitä heille on kertynyt, ei oikeasti alun perinkään ollut heidän ansiotaan eikä niin muodo ole heidän omansa. Niin, voisiko ajatella niin, että jos ö, jos tota, niin yksityisomistus hmm. ei olisi niin vahvasti suojattu kuin se tällä hetkellä on, niin ihmiset kerryttäisi jonkin muunlaista hyvää kuin omaisuutta. Niin siis auttaisivat toisia vaikka talkoissa? No tietysti yhteisöllistä mm. hyvää, mutta nyt ajattelin ihan vaan itsekyyden ja ahneuden näkökulmasta, mm. että jos sä et vois kerryttää taloudellista mm. hyvää, niin ehkä sä ehtisit lukea enemmän kirjoja, ehkä sä ehtisit viettää enemmän aikaa ystävies kanssa. Mm. Joo joo, totta. Aivan kiistatta näin. Ja varmaan on niin, että yksityisen omaisuuden ja sen kerryttämisen pakkomielle ei ole ainoastaan henkilökohtainen tragedia, on se myöskin siis maapallon niin kuin biosfäärin tragedia. Ett, vaikka Tulkinnat vaihtelevat sen suhteen, että, miten kiire meillä on esimerkiksi torjua tämän biodiversiteetin tuhoutumista, niin, niin minä pidän selvänä, että nykymeno ei voi jatkua, eikö niin? Eli totta kai siis tämä omaisuus, tämä ei ole ongelmaton asia. Mutta siitä ei seuraa, että, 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 että omaisuus kuuluisi neuvostoille tai että meidän pitäisi hyväksyä se, mikä kulkee kommunismin mukana, eli tämä kollektivismi. Mua, mua, mua ahdistaa se niin kuin tukahduttava pyrkimys, mikä on kollektivismissa. Ajattelun, itseilmaisun, työn, sen hedelmien konfiskaatio. Pakkuvalta. Niin mä luulen, kun mä kuuntelen sun mm. puhet taas, niin, niin siellä ei me, niin, niin mä tulkitsen sua nyt mm. niin, että sä et pääse oikein sen yksity, yksity, yksityisomistuksen ulkopuolelle, että sä ajattelet sitä, että on yksityisomistus, joka jos ei se ole sun, niin sitten se on valtion tai se on neuvoston, mm. mutta semmoiseen maailmaan, jossa sitä ei olisi, niin ei, ulotu, koska on, ei ulotuta, koska meidät on kasvatettu niin vahvasti tässä maailmassa, jossa ihmiset ovat olemassa omaisuutensa kautta. Ja sen takia meidän on vaikea huomata sitä, että itse asiassa meidän ympärillä on koko ajan hirvittävä määrä sellaista omaisuutta, joka ei ole joka ei ole yksityisomaisuutta eikä myöskään kollektiivista omaisuutta, siinä mielessä, kun yksityisomaisuuden kehikossa me sitä ajatellaan. Joo. Mä en ajattele, että ihminen on, on omaisuutensa, etkä enpä usko, että... Sitä Joo, mutta niin. mut mä tarkoitan sitä, että, että meillähän meidän keskeiset luonnonvarat, nehän eivät ole valtionomaisuutta eikä ne ole neuvostonomaisuutta, Useimmiten ne ei ole myöskään yksityisomaisuutta, jos ajatellaan mm. hengitysilmaa tai taikka, niin. Taikka niin puhtaan juomaveden käyttöä tai meidän joka miehen mm. oikeuksia. Meillä on valtava määrä sellaista ähm, hyvää rikkautta ympärillämme jo nyt, joka ei ole yksityisomaisuuden piirissä. Ja sitä on ollut mm. muina ihmiskunnan aikoina vielä paljon enemmän kuin sitä on tällä hetkellä. Mm. Ja tavallaan... Ähm, Mä en ajattele, että tämä yksityisomistuksessa kasvanut ihmiskunta voisi yhtäkkiä siirtyä yksityisomistuksettomaan maailmaan. Mutta mä ajattelen, että kasvattamalla näitä taskuja, joissa se mm. on nyt, on erilaisia yhteisomistajuuden muotoja, mutta myös sellaisia komonseja, jotka ei mm. ole kenenkään omistuksessa, niin me voidaan tulla lähemmäs, niin me voidaan kaikki elää paremmin. Arvo, mitä? Mm on samaa mieltä. Niin. Tässäkin asiassa. Öö, ja miksi mä olen samaa mieltä? No yksi on se, että mulla on riittävästi älliä, että mä tunnistan järkevän ajatuksen. Ja toinen on se, että elämän yksi riemu on se, että syntyy suhteellisuuden tajua ja ymmärrystä systeemeistä ja kokonaisuuksista. Toi on juuri noin kuin sä sanoit. Oletko Anna Kontula muuten lukenut? Ja olet varmaankin lukenut tämän Aleksandr Solzhenitsin kirjan Gulag, vankileirien saaresta? No, tota, itse asiassa mulle on luettu se aikana, että mä olen kasvanut ä, taistolaisessa perheessä ja meillä luettiin tätä kotona silloin, kun mä olin lapsi. Vaikka olitte taistolaisia? Nimenomaan. Mun vanhemmat usko siihen, että, että tota, niin mm. lasten pitää, niin he uskoivat tieteeseen ja, ja tota, siihen, että pitää kuulla monenlaisia totuuksia, Jotta voi ymmärtää, mistä on asia. Eikö se kyllä. taistolaisille vanhemmille aiheuttanut sietämätöntä kognitiivista dissonanssia, että siinä siis paljastui kommunismin pahuus ja luokkaajattelun pahuus? No nimenomaan se, siis eihän se ollut kirja kommunismista. Se oli kirja ainakin luokkaajattelun niin. pahuudesta. No siinä paljastui yksi erittäin karmealla tavalla vikaan menneen yhteiskunta kokeilun pahuus kyllä niin kuin selkeästi. Mutta jos tarkoitat, että eivätkö taistolaiset vanhempani niin olleet kauhuissaan Neuvostoliiton puhdistuksista, niin kyllä meillä tiedettiin niistä puhdistuksista jo ennen vankileirien saaristoakin aika paljon. Ne oli, ne ei ollut kommunistisen liikkeen sisällä, sisällä niin minkään näköinen salaisuus enää 40-luvun loppupuolella. Joo, moni vaan vaikeni niistä ihan eh- ehkä itsesuojelusyistäkin, koska öö, jopa Suomessa, kun erehtyi puhumaan järkeä siitä, minkä tiesi todeksi, niin saattoi joutua sellaiseen asemaan, että si sitä riskiä ei otettu. Kyllä varmasti, joo, siis niin tämä pätee läpi mm. poliittisen kentän varmastikin näin. Totta. Mutta Totta. jos puhutaan kommunistisen puolueen ja ehkä jossain määrin myös SKDL-liikkeen mm. piirissä, niin kysymyks, se kysymys on vähän erilainen kuin kysymys ei ollut vain poliittisesta mm. opportunismista, vaan kysymys oli siitä, että jokaisella tuon polven öö, liikkeen toimijalla oli lähisukulaisia jotka oli tapettu Suomessa ja useimmin, tosi mm. monella oli lähisukulaisia, jotka oli tapettu Neuvostoliitossa. Mm. Ja tässä maailmassa, jossa niin kuin sekä niin kuin et, et, lähipiirissä oli ihmisiä, joita sekä niin kuin kapi, oikeisto mm. että vasemmisto oli tappanut, niin oli hirvittävän vaikea muodostaa sellaista maailmankuvaa, joka olisi jotenkin niin, niin, että se keskustelu ei, semmoiselle keskustelulle ei ollut tilaa. Sitten oli tietysti niitä vähemmän älyllisiä toimijoita, erityisesti 70-luvulla, jotka lähti siihen ideologiaan niin voimakkaasti mukaan. Ajattelin, että ideologisista syistä jotenkin näistä asioista pitää niin vaijeta, että Neuvostoliittoa pitää puolustaa, koska se on kuitenkin eteenpäin menevä kokeilu ja ainoa vastavoima, mikä meillä on, tai opportunistisia toimijoita, joiden mielestä niin sieltä nyt kuitenkin saadaan ihan hyvä rahoitus, niin on parempi toimia näin. Joo. Ja tänä päivänä vasemmisto kärsii tuosta samasta jutusta, samalla tavalla kuin oikeus. Mä en muuten pidä siis persuja oikeistolaisena. Mä pidän niitä kollektivisteen. Ja sen on nähnyt jokainen, joka on erehtynyt kertomaan sen, mitä on todistanut vaikka Donald Trumpin käytöksessä, kertomaan, mitä tunteita ja tulkintoja se faktapohjaisesti herättää, niin nämä kollektivistit käy kimppuun. Ja sitten vasemmistossa on ihan samalla tavalla tämä kollektivismin syöpä. Eli siellä on tätä halua kontrolloida ihmisen ajattelua ja halua heijastaa niitä omia käsittelemättömiä tunteita johonkin kulttihahmoon, tämä henkilöpalvonta. Ja sitten tämä luokka, siis kato, kun mua vaivaa tässä Sunkin manifestissa, kun sä puhut. E, ensin sulla on tämä arvo syntyy työstä, no se me käsiteltiin. Sitten meillä tulee luokka tämä Solzhenitsin vankileirien saaristo, eniten mua loukkasi siinä se, että ei ihmisen teoilla viattomuudella tai syyllisyydellä ollut väliä, vaan sillä, että jos hän on syntynyt luokkaan tai hänen katsotaan edustavan luokkaa, niin se on itsessään sen rangaistuksen peruste. Ja tästä seuraa kansallissosialismi tai tämä internationaalissosialismi, jota usein myös kommunismiksi kutsutaan, Niillähän molemmilla tämmöinen lähtökohtainen luokkaan perustuva pyrkimys syrjiä ihmistä. Ei hänen tekojensa perusteella, vaan hänen taustansa takia. Sehän on rasismia. Ei. Itse asiassa tämä pätee kumpaankin, että kummassakaan ei ole lähtökohtaista luokkasyrjinnän syrjin, luokka ajattelua siinä mielessä, että me ajateltaisiin, että jonkun kuuluminen johonkin luokkaan oikeuttaisi jonkun yksilön kohtelua jollakin tavalla. Sitä, sitä ei ole myöskään kansallissosialismissa mun mielestäni niin missä sitten taas niin kun suhteessa erilaisiin, ähm, erilaisiin niin tota, muihin ominaisuuksiin on hyvinkin vahvasti tämä, mutta ei niinkään suhteessa luokkaan, eikä sitä varsinkaan ole siinä työväenliikkeen traditiossa, johon mä nyt sit lasken laajalti sosialismia, ja kommunismi ja kaikki vähäisemmät suuntaukset. Mutta kun kaikki nämä sosialistiset yhteiskuntakokeilut päätyivät sortojärjestelmiksi, jotka kohdistuivat ihmisryhmiin, ja, ja, ja he kyllä niitä kutsuttiin luokaksi, gulakkeja ja, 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 ja tota, no siis kyllä ne natsit keksivät aika nopeasti ne juutalaiset. Ja itse asiassa kyllähän, kyllähän tuolla tota, sosialistisessakin maailmassa juutalaisia on, on katsottu karsa, karsaasti sen heidän niin kuin etnisen taustansa takia. E, Tämmöinen kaikenlainen suvaitsemattomuus, se on leimallista mm. tälle kollektiivisesti. Mutta antisemitismillä nyt ei ole suoraan, mitään suoraa yhteyttä mm. luokkakeskusteluun. Et siinä on kysymys... No ihmisryhmä moni. se kuitenkin niin. on. Mutta tavallaan... Niin. Ihmisryhmien katsominen lähtökohtaisesti eriarvoiseksi jonkun ominaisuuden perusteella, niin se on varmasti erittäin vahvana kansallissosialismissa. Kansallissosialismi on niin kapea, kapea aate, se on historiallisesti niin kompakti, että se on hmm. niin kuin helppo osoittaa vaikkapa lukemalla niin kuin Hitlerin omia kirjoituksia tai sanelemia kirjoituksia. Mutta silloin kun me puhutaan laajasta työväenliikkeen traditiosta, mm. niin tuollaisen väitteen todentaminen on huomattavasti vaikeampaa. Se on vähän niin kuin sanoisi, että oikeistoon kuuluu aina, tai porvarilliseen ajatteluun kuuluu aina ihmisryhmien syrjintä. Mä löydän todella paljon dokumentointia pelkästään meidän omasta kotosuomesta, joka todistaa näin todella olevan. Mutta ei siitä mikään todista, että se olisi jotenkin porvarillisen aatemaailman tai oikeistolaisen aatemaailman ansi ominaisuus. Joo, olen kyllä törmännyt väitteeseen, että porvarit ovat riistäjiä, joka sutoristeen mukaisesti niin tällaista lähtökohtaista olemuksellista ominaisuutta ei välttämättä porvarissa olekaan. No siis Marks jo aikanaan muistuttaa sitä, mm. että me kaikki ollaan sen niin kuin osittain sen tuotteita, mihinkä luokka-asemaan meidät on, mihin me, me mm. olemme päätyneet. Ja millaisia niin kuin kannusteita me saadaan, millaiseen käyttäytymiseen me saadaan kannusteita siitä omasta ympäristöstämme. Jos sä olet ähm, tehtaan työläinen, mm. jos jatketaan näitä mm. 1800-luvun stereotyyppejä niin on huomattavasti todennäköisempää, että sä ymmärrät sen tehtaan työläisen näkökulmaa ja häntä lähellä olevia kysymyksiä paremmin, kuin että sä ymmärtäisit jossakin täysin muunlaisessa yhteiskunnallisessa asemassa olevan toimijan niin asemaa. Mutta se, että kun tässä kirjallisuudessa puhutaan kapitalistista tai mm. proletaarista, niin ei tarkoiteta jotakin konkreettista ihmistä, vaan tarkoitetaan näitä positioita, joista käsin ihmiset maailmaa katsoja, jotka määrittää johonkin pisteeseen asti heidän ajatteluaan, mutta ei mitenkään loppuun asti, Joo. eikä missään tapauksessa oikeuta johonkin joukkotuhoihin. Hei, Anna, olet maininnut nyt kolme kertaa työväenliikkeen. Joo. Tehäänpäs tosi tärkeä ero. Työväenliike on välttämätöntä, sosialismi on vaarallista. Työväenliike, aivan mahtava juttu, koska jos, työväjä, jos työ, työväki ei joukkovoimasta löydä tukea vaatimuksilleen, niin kyllä se on niin, että se kapitalisti jättää sen työväen. Ei ainoastaan ilman tuottavu, osuutta siitä tuottavuuden kasvusta, se myös niin, työturvallisuus ja lukemattomat tämmöiset vihamielisen väkivaltaisen riiston muodot saa mahdollisuutensa. Työväenliike on välttämätöntä. Mutta sitten tämä harvainvaltaan ajautuva tämmöinen kollektivistinen... Joo. Mä käytin työväenliikettä historiallisessa merkityksessä sen takia, että mm. on vaikea löytää parempaa käsitettä kuvaan koko sitä niin kuin laajaa vasemmistolaisten liikkeiden mm. perhettä. Niin. Tänä päivän, tämän päivän keskustelussa se on huomattavasti vaikeampi käsite käyttää, mutta sosialismi on niin kähmänen ja moniselitteinen käsite, että... että Mä, mun on vaikea kuvitella sellaista työväenliikettä, jota ei olisi mahdollista sijoittaa sosialismin jonkun merkityksen alle. Pitää muistaa, että suurin osa Euroopan sosiaalidemokraattisista puolueista, monet hyvinkin mm. niin kuin kolmannen tien pleeriläisiä tyyliltään, niin on nimeltään sosialistisia puolueita, että sosialismin se tavallaan varianssi on niin laaja, että sillä nyt voi tarkoittaa melkein Melkein mitä vaan. Ei ihan mitä vaan, mutta melkein mitä vaan. Kyllä. Ja ei jää väärää käsitystä, niin tietenkin vasemmistolaisella ajattelulla on ö, suorastaan lukemattomia ihmisyyttä suojelevia piirteitä. Mun murheeni liittyy oikeastaan siihen pakkovaltaan ja siihen ihmisten pyrkimykseen kontrolloida ihmisten ajattelua itseilmaisua ja, ja ihmisyyttä itsessään. Mä otan tuoreen esimerkin, josta minä sinun puolestasi pahoitin mieleni. Jaoit tämmöisen suomalaisen sarjakuvataiteilijan, jonka nimi karkaa multa just nyt, oliko hän Minna? Maria Laakso. Anteeksi, Maria Laakso. Hän oli tehnyt sen verran taustaa katsojille, että mä oon melko nuorena oppinut semmoisen ihmeellisen piirteen, Suomalaisissa, että miehet eivät mielellään lue naisten kirjoittamia kirjoja. Tämä on lieventynyt tämä kummallinen jakolinja, mutta mä muistan nuoruudesta, kun ajateltiin, että kun isänpäivänä usein voidaan antaa vaikka kirja lahjaksi isänpäivän kunniaksi, niin sen pitää olla sotakirja tai miehen kirjoittama joku jännitysromaani, koska jos se on naisen kirjoittama, niin siinä on jotain epäilyttävää ja tämmöistä. Ja Minusta tämä on ollut aina kummallista. Mutta tämä on, tämä on vahva ilmiö, tämä, että, että miehet karsastaa naisten kirjoittamia kirjoja, ja toivon mukaan jatkossa vähemmän. Ja Sitten tämä Maria Laakso ö, teki sarjakuvan, jossa siis vitsailtiin tämän niin kuin kulttuurillisen vinouman ö, kustannuksella. Eli, eli isänpäivänä isä sai, sai siis naisen kirjoittaman kirjan, ja sitten ö, hänestä tuli nainen, niin kuin nämä väitetysti pelkäävät. Ja se oli musta hauska. Ja se viittasi siihen isänpäivä. tematiikkaan. joo. Tematiikkaa. No sitten kävi niin, että ö, sinä sait sen sarjakuvan jakamisesta niinku, valtavasti runtua, eli kuritusta, sen takia, että se tulkittiinkin, että se sun tekosi oli transfoobinen. Tunnistatko itsessäsi transfobiaa, Anna Kuntula? En tunnista, mutta öö, sehän nyt tietysti ei tarkoita, etteikö transfobiaa esiintyisi minussa, että et erilaisille fobioille on hyvin tyypillistä, että ihmiset itse eivät niitä välttämättä tunnista. Mutta siitä mä olen niin kuin, melko varma itsestäni, en ole varma, mutta tästä sarjakuvasta olen melko hmm. varma, että transfobiaa siinä ei ainakaan ollut. Joo, mutta sinua syytettiin siitä ja myös tätä taiteilijaa syytettiin siitä, niin. Ja, ja mä, mä koin sen, että se oli tämmöinen kollektivistinen, siis kun mä seurasin tätä keskustelua, siinä oli kollektivisesti päätetty, että nyt että tämä tunnettu feministi, vasemmistolainen kommunisti Anna Kontula, nyt hänkin on mm. transihmisten vihaaja ja pelkääjä. Mm. Ja se on niin kuin, Tämä mua vaivaa, koska musta siinä tehdään vahinkoa sille itse ajatukselle, jo, jossa... Joo, mennään kohta tähän, mutta mä haluan ensin sanoa, että se porukka, joka tästä hmm. suuttui, niin ei ollut mitenkään vasemmistolaista taikka vasemmistoa. Kysymys oli transaktivismista, ja mä luulen, että monet niistä hmm. ihmisistä loukkaantuisi, jos heidät määriteltäisiin nimenomaan vasemmistoon. Nämä on vähän eri ilmiöitä, että... Et... Mennään siihen vasemmiston pakkovalta-ajatteluun mm. vielä ennen kuin lopetetaan, mm. mutta käsitellään tämä asia nyt ensin. Öm, silloin kun joku porukka ajaa oikeuksiaan aika tiukasti stigmatisoidusta ja marginalisoidusta mm. asemasta käsin, ja etenkin jos kyseessä on ihmiset, joilla ei välttämättä ole kovin laajaa, yhteiskunnallista niin aktivismitaustaa, niin siinä tyypillisesti monesti käy niin, että asiat menee vähän överiksi. Mm. tämä on tämä mun tulkintani tästä tilanteesta. Eli ensin yksi tai kaksi ihmistä koki, että tässä nyt, koska tässä niin on, on, kysymys tällaisesta trans, trans niin teemasta mm. ja vitsisarjakuvasta, niin että tämä on nyt transfopinen tavalla mm. tai toisella. Ja kutsuivat ikään kuin, kuin muita mm. mukaan niin kuin siihen paheksumaan tätä, että nyt tämä pitää niin kuin, niin kuin saada tämä epäkohta ratkaistua. He näki tässä yhdessä sarjakuvassa siis ähm, niin sen osallistuvan siihen laajempaan stigmatisaatioon, joka on johtanut siihen, että heillä ei ole samoja oikeuksia tässä yhteiskunnassa kuin ähm, monilla muilla ihmisillä on. Ja se tavoite siellä takana on, Täysin legitiimi. Joo, se heidän heidän, heidän tota, niin, ö, suutahduksensa ja erilainen tulkintansa tästä sarjakuvasta kuin sinun tai minun on sekin siinä mielessä legitiimi, että hyvä taidehan mahdollistaa erilaisia tulkintoja. Mm. Mutta se, missä mun näkökulmani erosi tästä porukasta, joka tästä nyt sitten suuttui, oli se, että mä ajattelin, että no hyvä, tässä on ihminen, jolla on erilainen tulkinta, että se tarkoittaa, että aletaan keskustella asiasta ja sitten mä, niin minun maailmassani näin tehdään, niin sitten minä perustelin oman kantani ja jäin odottaa, että toinen taas perustelee kantansa. Mutta se heidän tulkintansa tämmöisen tilanteen ratkaisusta oli se, että kun vähemmistön edustaja esittää tämmöisen, niin kun, että on loukkaantunut tästä, niin siitä ei keskustella, vaan silloin pyydetään anteeksi. Ja tota, he tarkastelivat sitä niin kuin tällaisen vähemmistön syrjinnän kontekstissa, kun taas hmm. mä tarkastelin tätä taiteen tulkinnan ja, ja niin kuin siitä käytävän keskustelun kontekstissa. No pystytkö, anteeksi. En. Veditkö sen oman niin kuin, jakosi pois? Pyritkö häivyttämään jälkesi ja Kaduitko en. en. Mä, tiedän, sit, että, niin. mä tiedän, että tämä on se tapa, jolla tällaisissa tilanteissa nykypäivänä yleensä on niinku poliittisesti korrektia toimia. Mm. Mutta mun nähdäkseni tässä nimenomaisessa sarjakuvassa perusteet sille mun tulkinnalleni oli niin vahvat, että ei... Et, ei voi olla niin, että randomisti vaan joku anonyymi tyyppi, joka ilmoittaa kuuluvansa johonkin vähemmistöön, niin voi vaatia minkä tahansa taidetuotteen poistettavaksi julkisesta tilasta. Ett Mutta tästä käydään keskustelua yliopistoissa ja, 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 kai, ja, ja museoissa ja, ja gallerioissa. Tämähän on... Tämä ehkä vie siihen, että tässä kulttuurissa... Tässä nykyisessä vähän niin kuin kulttuurimarksistisessa ilmapiirissä... Niin on tämmöistä pakkovallan tunnelmaa, että, että, asetetaan sääntöjä muille ihmisille, jopa liittolaisille tilanteessa, jossa oikeasti sähän edustat, tässä tapauksessa, sähän edistät myös transihmisten asiaa. Sydämessä saat niiden niin, puolella. Niin. Mä olen samaa mieltä, että mä en hyväksy niin tällaista ajattelua. Mä hyväksyn sen, että niin myös taidetta kyseenalaistetaan mm. ja sitten käydään keskustelua sen mm. yhteiskunnallisten vaikutusten näkökulmista käsin. Se on ihan ok ja niin kuuluukin mm. olla mutta se, että se johtaisi niinku taiteen vaatimukseen, taiteen piilottamisesta, niin se, silloin liikutaan musta vaarallisilla vesillä. Mutta mä en hyväksy sitä sun väitettä, että tämä olisi jotenkin niinku vasemmistolainen ilmiö tai se on kytkeksissä, ilmiö. kytkeksissä vasemmistolaisuuteen. jos tämän hmm. maan historiaa katsotaan, niin kuka on taiteen vapautta ja erilaista niin kuin liberaali, liberaalia suhtautumista siihen tässä maassa enemmän puolustaa kuin nimenomaan vasemmista? Joo, paitsi nykyaikana, mutta kyllä. Siis äh, ehdottomasti näin. Mä viittaankin kollektivistien viehtymykseen väkivaltaa. Tämä on se mun ongelma kommunismin tai sosialismin tai... Ja sitten mä pidän näitä myös, näitä persuja, ne on kollektivisteja. Siis tämä sakki, en nyt viittaa niinkään puolueeseen, vaan siihen asenneilmastoon. Siis tämä ajatus, että, että on suorastaan tämmöinen fetissin kaltainen öö, suhde, pornograafinen suhde siihen väkivaltaratkaisuun. Nehän haaveilee my myös vasemmistoliiton piirissä, aina silloin tällaiset nousee ihmisiä, jotka haaveilee esimerkiksi poliittisesta väkivallasta. Julkisesti. Jättää jälkiä Ja siihen. sä ajattelet, että se on yhtä kuin kollektivismi. No kyllä, mä pidän kollektivismia, se on pakkovaltaa ja siihen ratkaisuna liittyy väkivalta. Ja jos ajattelet kommunismin historiaa ja sosialismin historiaa, niin kyllä siellä se väkivalta on uskomattoman vahvassa roolissa. Ja tämän takia mä en, en, en voi mitenkään pitää natseja ja kommunisteja kauhean erilaisina. Sen takia, että se väkivalta on niille niin semmoinen, se on sakramentti. Väkivalta. No mainitsetko sä jonkun aatteellisen suutauksen, jonka historiasta ei löydy vahvaa väkivallan elementtiä? Katollinen kirkko. Meneekö läpi? Joo. Ei. Myönnän. Tota, miltä muuten tuntuu olla aika tämmöinen välkky <coughs> Politiikkaan liittyy aina myös niin kun tietyllä lailla se väkivallan olemassaolo. Väkivalta aina tällaisena niin. Niin kuin vahvemman painostuksen kohti heikompaa, hmm. niin sehän on jokapäiväistä elämää myös meillä eduskunnassa tässä mielessä. Mutta sitten väkivalta myös tällaisena fyysisenä, niin kuin fyysisen voiman käyttönä, niin se on aina tietyllä lailla niin kuin latenttina olemassa taustalla silloin, kun meillä on politiikka esillä, koska politiikka on intressien niin kuin välistä neuvottelua ja aina ja, ja siinä käsitellään valtaa. Ja aina silloin, kun on jossakin niin kuin, intressiristiriitoja ja valtaa, mm. niin potentiaalisesti on väkivalta siellä pinnan alla tavalla tai toisella. Kyllä, toi on kovin käsitteellistetty ja ikään kuin puhtaaksi juttu. Mutta sitten jos me menemme siihen ihan, kun mä sanoin, että se on pornoa, se on sakramentti, se on, se on fetissi, niin kyllähän siellä siis se väkivalta saavuttaa järkyt, järkyttävät mittasuhteet. Kun ideologi saa valtaa, ne on usein vähemmistöjä, ja ne käyttää valtaa enemmistöön, ja sitten siitä tulee uskonnollista. Öö, ootko itse koskaan ihaillut vaikka Che Guevaraa? En Che Guevaraa, mutta muita niin väkivaltaa mm. elämässään käyttäneitä ha hahmoja kyllä. No tiedät, varmaan on olemassa siis ihmisiä, jotka ihailee Che Guevaraa ja pitää häntä niin kuin ihmisoikeuksien puolustajana mm. ja ja tiedät hyvin, että Che Guevara oli kaikkea muuta kuin ihmisoikeuksien puolustaja. Hän oli murhaa ja vainoaja. Tota, ähm, mennään takaisinpäin. Sä sanot, että tämä on mm. vähemmistöjen niin kun, ominaisuus. Ja sitten puhut kollektivismista. Niin, joo, kyllä. Ideologit edustavat niin. vähemmistöä käyttää käyttävät pakkovaltaa enemmistöä. Kyllä. Niin. Mä en allekirjoita sitä. Et Bolshevikit ei ollut vähemmistö? On olemassa yksittäisiä vähemmistöjä, mutta että se olisi erityisesti joku vähemmistöjen, vähemmistöjen niin kuin ominaisuus, mutta ei enemmistöjen omina. Joo, ei, ei homoseksuaalit kaappaa valtaa Suomessa, vaikka ihmiset pelkää homosaatiota, mutta se on eri jengi, joka pelkää homosaatiota. Mä vaan tarkoitan sitä, että kun ne pääsee valtaan, niistä tulee pidäkkeettömiä, rajattomia. Maolaisuus, O, onhan niitä toista sataa tämmöistä yhteiskuntajärjestöä, jossa on vannottu kommunismin ja sosialismin ja kansandemokratian nimiin, ja sitten kun valtaan on päästy, alkaa hirveydet. Niin, mainitsepa joku sellainen väkivaltainen vallankumous tai vallanvaihdos, jonka jälkeen ei olisi seurannut hirveyksiä mikä tahansa, niin aatesuunta. Öö, öö. Nyt tästä mä, ei mä, saada vast, vastakkainasettelua. Niin, että niin, se liittyy enemmän niin. siihen niin kuin, niin vallankaappauksen logiikkaan. Et silloin, jos, Mikä väkisin saadaan se... Niin, niin, jää. niin se, se, edellyttää myös, niin se vähintäänkin sitten väkivallalla vakiinnutetaan. Että... Irtisanoudutko Anna Kontula nyt siis vallankumouksesta? Mä, väitän, mä niin huomasin, että mä puhuin vallankaappauksesta. Joo. En vallankumouksesta. Sen takia, että mä väitän, että väkivallalla ei voi tehdä vallankumouksia ylipäätään. Vallankumoukset syntyy vain, jos ihmiset alkaa käyttäytyä toisin, kun ne on aikaisemmin käyttäytyneet. Ja sen takia ainoat todelliset vallankumoukset on pitkäaikaisia, koska ihmiset ei muuta nopeasti käyttäytymistä. Eli teollinen vallankumous oli aito vallankumous. Mutta nopealla väkivaltaisella aktiolla ei voida saavuttaa kuin vallankaappauksia. Yeah. Ja sitten siellä on joku raja, mä ajattelen vaikka sufragetteja. Ky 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 kyllä, siellä oli myös väkivaltaa mukana puolia toisin, erityisesti naisiin kohdistuvaa väkivaltaa, mutta on helppo ajatella näin, että enemmistö ihmiskunnasta, no ja se oli liika, Mutta enemmistö kehittyneestä yhteiskunnasta on kovin kiitollisia sille, että naisten oikeudet taisteltiin. Ja kyllä, mä tämän ymmärrän ja mä olen samaa mieltä, Todennäköisesti sun kanssa. Esitän nyt telepaattia, mutta uskallan väittää, että seuraavasta lauseesta me olemme yksimielisiä. Keskeiset ihmisoikeudet taistellaan, niitä ei anneta. Niin, taistellaan ja joskus taistellaan väkivallalla. Sanotaanko hmm. näin, että... Olen tämän tyyppisen puheenvuoron pitänyt eduskunnan täysistunnossa, joten se ei ole mikään salaisuus. Että semmonen, että mä näin ajattelen, että sellainen lausuma, mitä poliitikot aina jokaisen terroristi-iskun jälkeen sanoo, että irtisanoudun kaikesta poliittisesta väkivallasta, on siinä mielessä valheellinen, että lähes kaikki meistä hyväksyvät jonkinlaista yhteiskunnallisesti motivoitunutta väkivaltaa. Me ei hyväksytä sitä ehkäpä tässä yhteiskunnassa, mm. tässä hetkessä, mutta me hyväksytään sitä jossain toisessa yhteiskunnassa, jossakin toisessa hetkessä. Niin sitä voidaan jopa siis palvoa, sitä voidaan pitää, pitää niin kuin ihmisyyden korkeana ilmentymismuotona, jos se on tarpeeksi kaukana. Ja siihen liittyy siis tarina sorrosta ja niin poispäin. Kyllähän suomalaiset on ihan syystäkin ihailleet vaikka Vietkongia. Jos ajatellaan, mm. mä en tiedä tunnetko sellaista kirjaa, kun nimeni on rikobertta, joka en kertoo Kuotemalasta. Mm. Ja tämä päähenkilö kertoo, kuinka hän sai veljensä mm. Koreissa paloteltuna seitsemään osaan sen takia, että hän oli kyseenalaistanut banaaniviljelmällä jonkin, mm. jonkin siellä ollut, olleen käytännön. Hänen ö, muu perheensä aika pitkälle tapettiin. Niin mun mielestäni olisi pöyhkeitä, jos minä, Mm. Hyvinvointivaltion mm. Suomen kasvattina täällä menisin sanomaan, että nyt jos rikopertta tuosta noin sitten, niin ryhtyy väkivaltaiseen vastarintaan niitä olosuhteita kohtaan, joissa hän elää, niin hän toimii väärin. Että onko mulla täältä käsin, kun mua ei kuitenkaan uhkaa mikään sellainen tragedia, joka olisi lähelläkään verrattuna hänen kokemuksiinsa, eikä mikään sellainen pakkovalta, joka olisi lähelläkään verrattuna mm. hänen elämänehtojensa rajoittamiseen, niin onko mulla oikeus siihen? Just näin. Hei, mikä on nykyajatuksesi Leninistä? Lenin oli oman aikansa historiallinen hahmo. Oliko, oliko, loistava, pragmaattinen, äh, pragmaattinen äh, historiallisten tilanteiden ja mahdollisuuksien käyttäjä. Joo. Mä pidän häntä väkivaltaisena hirviönä. Niin, suurimman osan elämänsä hänellä ei ollut mitään erityistä kapasiteettia tai mahdollisuutta olla väkivaltainen hirviö. Mutta kun sai sen mahdollisuuden, ei. Totisesti jättänyt käyttämättä tätä tilaisuuttaan. Ja, ja sen lisäksi, että maksimoi sen oman väkivaltaisen tuhokapasiteettinsa ja, ja toteutti sitä, niin sen lisäksi periytti sen mallin vielä väkivaltaisemmalle johtajalle. Niin, siitähän ollaan eri mieltä, että mikä oli Lenin ja Stalinin suhde. Lenin ei se estänyt itsehän... periyttämistä. Niin. Epäilemättä suhteessa oli jännitteitä. Mm. Lenin itse pitä... pyrki, pyrki estämään Stalinin nousun, mutta totta. kuinka vakavasti siitä on sitten käyty keskustelua. En tarkoita siis sitä, että hän olisi ojentanut sen vallan, vaan se, se malli konsentroituu, mm. se väkevöityy siinä Stalinin vainoharhaisessa alkoholistisessa mm. toiminnassa. Mut lähinnä, siis ei, ei mulla ole mitään henkilökohtaista mm. suhdetta niin Hän on yksi historian mm. hahmo muiden joukossa. Ehkä niin kun, hänen kohdallaan, kuten monen muunkin näkyvän historian, äh, mm. tota, ähm, miespuolisen kommunistijohtajan niin kohdalla, niin mä en niin kuin erityisen myönteisesti henkilönä suhtaudu siihen hahmoon. Leninissä mua erityisesti se, että hän lähetti rakastajattarensa vuorille johonkin täysin toissarvoiseen hommaan päästäkseen siitä eroon siinä vaiheessa, kun suhde tuli vallankumouksen tielle. Mutta Mut ei, ei kai tämä nyt ole pahinta, mitä sun niin skaalassa Lenin teki? No kyllä se mun mielestä kertoo heikosta ja, ja tota, niin, mm. Mm, arvoiltaan vääristyneestä luonteesta. Joo. Hei, tietkö mä luulen, että jos saamme elää vähänkään pidemmän elämän, niin tämä sinun tarkoittama kommunismi valtaa alaa? Niin minäkin luulen. Ja nyt semmoinen erotus. Nämähän että... on ne vaihtoehdot. <laughs> niin. <laughs> että me joko elämme tästä näin ei, on olemassa siis ihan järkeviä käytännön syitä, minkä takia se kommunismi, jota sä propagoit, joka ei ole siis eikä väkivaltakoneisto, mm -hmm. ö, joka ei suhtaudu aggressiivisesti esimerkiksi ihmisten hengelliseen elämään ja niin poispäin, vaan, vaan sä näet, että digitalisaatio ja sitten tämä ilmastonmuutos ja nämä, nämä, nämä niin valtavat systeemiset paineet, missä me olemme, niin ky kyllä se yhteiskuntia ja ihmisyyttä ajaa semmoiseen suuntaan, että me tarvitsemme näitä yhteisomistuksessa olevia resursseja ja me, me tarvitsemme aivan toisenlaista rajankäyntiä oikeuksien ja, ja, ja velvollisuuksien suhteen. Että kun mä luin tätä, sun, mitä on kommunismi mm. ja... ja, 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 ja tota, se teet täällä, siis tästä valtiomuodosta. toki moni ajattelee, että se, se on myös niin kuin, että se on, se on valtiollinen asia, mutta, mutta sinä et ajattele. Ja, ja tota, suhde väkivaltaan, suhde uskontoon. Niin, äh, niin siis kun kuulijat eivät ole niin. tuota lukenut, niin selvinään että kommunismiin ei kuulu valtio. Kommunismi mm. voi toimia valtion ohi. Mutta kommunismi ei voi toimia valtion kanssa taikka valtiojärjestelmänä. Joo, aika moni valtio on kyllä kaapanut kommunismin käsitteen omiin, omaan käyttöönsä. Propagandistisen mm. käyttöönsä juurikin, mutta ei ole yhtään valtiota maailmassa, joka olisi mun mm. tietojen mukaan ilmoittanut olevansa kommunistinen. Joo, mutta sitten kun täällä on tämmöinen lopussa, mä oon tänne kirjoittanut jopa siis arvosanan hyvä, niin... Mm. <laughs> Täällä on siis tämmöinen, josta on niin kuin vaikea fiksun fiksu olla eri mieltä. Yksi on se, että koko tuotannon logiikka on muuttumassa ja, ja se, se, mm. sen on pakko heijastua meidän lainsäädäntöön ja yhteiseen elämäämme. Niin, eli no. tähän asti me olemme mm. niin kuin keskustelleet niukoista materiaalisista niin. resursseista aina, niin. että autoja voidaan tehdä vain yksi per, aut, per niin kuin niin. autonostaja. Mutta sitten kun meillä on digitaalinen maailma, niin. jossa skaalaaminen on hyvin lähellä niin kuin niin. kustannuksiltaan nollaa, niin se jakaminen muodostuu ihan erilaiseksi kysymykseksi kuin silloin, kun jaetaan autoja tai kenkiä. Toinen liittyy tähän nimenomaan jo sivuttuun valtioon, eli että valta siirtyy valtiolta alueelle. Siis puhutaan kaupungistumisesta mm. ja tästä. Tämäkin on, tämä on käsittämistä. Jos me ajatellaan vaikka tätä magaa, siis tätä trumpismia ja kaikkea mm. tätä, niin siinäkin on kysymys samasta jännitteestä. Että niin. Kun siellä maaseudulla koetaan, että relatiivinen valta heikkenee ja ihminen on laumaeläin se pohtii aina sitä suhteellista asemansa, ja sitten kun valta kaupungissa tuntuu vahvistuvan, niin tämä on keskeinen havainto ja se minun, minun mielestäni... Tämänkin osa, siis mä luulen, että moni ihminen ihan uteliaisuutta menee katsomaan, mitä Anna Kontula on kirjoittanut niin. kommunismista. Kansallisvaltiohan on aika nuori historiallinen ilmiö. Ja voi niin. sanoa, että se saattaa hyvinkin olla tämä historiallinen kuriositeetti, että oli tämmöiset jonkin aikaa ja sitten ne kuoli pois. Nyt mun nähdäkseni nyt jo on selvästi mm. näkyvissä, että kaikki keskeiset päätökset tehdään joko paikallisesti tai sitten ne tehdään isommissa komplekseissa kuin kansallisvaltiot. Kyllä, kyllä. Ja sitten on tietenkin tämä biosfääri, ympäristön ja, ja ilmaston muutos. Mä en voinut välttyä siltä, Anna Kontula, että sä oot ehkä anarkisti kyllä mä sanotaan, että kyllä mä vähän sydämessäni olen, mutta tota, niin mä en oikein voi sitä julkisesti olla, koska eihän ihminen voi uskottavasti olla kansanedustaja ja anarkisti mitenkään. Niin, jos ajattelet tämmöistä ihan niin käsitetason juttua, mutta minkä takia, Anarkistit ja kommunistit on niin usein ollut. Tai siis, miksi kommunistit on vainonut anarkisteja? Siis kommunistit on pilannut anarkisteja hyviä juttuja. Niin, ehkä se joskus on mennyt myös toisinpäin. No kaikkihan alkoi siitä, kun taustalla oli. Niin kuin kaksi hahmoa, joista toisen, niin. piti, toisen, piti, kääntää toisen teksti mut, ja se sai siihen rahatkin, mutta sitten se ryyppäsi ne ja tämän jälkeen anarkistit ja kommunistit ei ole ollut niinku samalla puolella. Mutta <coughs> Onko tämä mun... oikeasti näin? Joo, joo. Kuka, oliko se Bakunin vai kuka? Joo. Oliko? Ba joo, Bakunin piti kääntää <coughs> Marxin tekstiä. <coughs> Kuvittelen, Aattavaksi. kun mä koitin selittää tulevaisuusvaliokunnassa sinuhe heimolle, että minkä takia anarkistit ei ole samaa porukkaa kuin vasemmistolaiset. Veditkö tämän saman Joo, joo, selitin. Ryhmäs, niin. Marksin raat. Niin. ja sen jälkeen niin tiet erkanivat. No joo, Oja mutta tota, siis mm. anarkokommunismihan on yksi anarkismin vahva suuntaus, mm. ja, ja tota, niin... Anarkokommunismi eroaa kommunismin muista suuntauksista ehkä siinä, että se, kun anarkismin se perusidea, se joka on siellä niin kuin kaikkia anarkisteja yhdistävä idea on se, että halutaan pois hierarkioista ja hier, halutaan niin kuin hierarkiat matalaksi tai olemattomiksi. Niin. Niin, ö, anarkokommunismi ei hyväksy hierarkioita. Se näkee, että hierarkiat sinällään on ongelmallisia ja tuottaa ongelmia ja että yhteiskunnan pitää samanaikaisesti, kun se pyrkii tuotantorakenteiden niin tota, muuttamiseen, niin myös pyrkiä poistamaan hierarkioita. Ja ehkä se on se niin kuin maasto, minkä mä koen niin kuin lähimmäksi itseäni. Mutta jos sä oot semmoisen niin valtion väkivaltamonopolista vastaavan ison edustuksellisen, edustuksellisen demokratian temppelin työntekijä, mitä kansanedustaja on, niin ethänsä voi olla anarkisti uskottavasti mitenkään. Mutta salaa voit olla. Niin, salaa kotioloissa. Niin. Ei anna kontrollia. Ehkä sitten myöhemmin. Kiitos tästä hetkestä. Sun kanssa on kyllä hauska jutella. Kiitos. Samoin sun.